Tervetuloa Tapanilan erän viikkomakasiinin pariin. Tässä tämän viikon aiheemme. Tapanilan erän liigajoukkueelle kova vahvistus Joensuusta. Erä kiinnitti tähtipelaajan ja seuraikonit jatkosopimuksiin. Suomen suurin salibändiseura Tapanilan erä etsii uusia jäseniä. Tapanilan erän miesten liigajoukkue on tehnyt 2-vuotisen sopimuksen Jospa-kapteeni Perttu Puskan kanssa. Mennään kuuntelemaan, millä mielin Perttu liittyy siniseen perheeseemme. Tässä vedetään puumerkkejä sopimuspaperiin, joka tuo Joensuun Jospan kapteenin Perttu Puskan ainakin seuraavaksi 2 vuodeksi Tapanilan erän salibändiliigan joukkueeseen. 25-vuotias Puska on nuoresta iästään huolimatta jo kokenut liigapelaaja. Hyökkääjä on pelannut salibändiliigaa 8 kauden ajan, edustaen koko ajan kasvattajaseuraansa Jospaa. Jospa putosi tänä keväänä sarjatasoa alemmas miesten divariin. No, ensinnäkin yhteydenotto tuli hyvin nopeasti täältä päin ja sitten sen jälkeen ollaan keskusteltu varmaan noin 15 kertaa sekä Naavan että Korsmanin kanssa asioista ja löytyi semmoinen ihan loistava paketti minun ja perheen suhteen, niin pelaamisen kuin elämisen suhteen täältä. Ne oli nyt loppujen lopuksi helppo valita sitten. Kuluvalla kaudella Puska pelasi 23 liigaottelua, joissa hän keräsi joukkueensa toiseksi kovimman pistesaaliin 34 tehopistettä. Maaleja ja syöttöjä syntyi molempia 17. Niin, olet pelannut 8 kautta salibändiliigaa ja kaikki nämä kaudet Jospassa. Kuinka vaikeaa oli Jospa tässä kohtaa jättää? Totta kai vaikeaa, mutta liigassa haluan pelata ja Jospa tippui divariin, niin nyt se oli vähän niin kuin pakko ja tämähän on mullekin niin kuin pelaajana hieno paikka lähteä kehittymään ja löytää semmoinen seuraava askel vielä. Joensuulaisen salibändilahjakkuuden taidot on huomioitu vuosien varrella myös maajoukkuetasolla. Vuonna 2009 nuorten MM-kisoissa pelannut hyökkääjä oli vahvasti mukana myös Suomen miesten maajoukkueen edellisessä MM-projektissa, mutta loukkaantumiset vesittivät mahdollisuuden taistella lopullisesta kisapaikasta. Kyllä maajoukkue on selkeä tavoite ja mä uskon, että tämä tänne pelaamaan tuleminen ja reenaaminen niin edesauttaa sitä huomattavasti. Niin, minkälaisia odotuksia sinulla on Tapanilan erää kohtaan? No, semmoista ammattimaista tekemistä. Ja nimenomaan semmoista paloa ja halua menestyä. Tapanilan erän päävalmentaja Jyri Korsman on vuosien varrella kohdannut Puskan monesti tuhoisaa jälkeä tekevänä vastustajana. Värikäs, itsekin suurella liekillä valmentava Korsman tietää, että Puskan mukana väriä ja liekkiä, niitä saadaan rutkasti myös kaukalon sisälle ja pukukoppiin. No kyllä Pertussa on varmaan niin kuin eniten itseäni vakuuttanut se taistelutahto ja periksi antamattomuus, mitä hän on tuonne kentälle tullut, että välillä kierrokset käy kovilla ja tulee niitä myös ylilyöntejä ja elää voimakkaalla tunnemaailmalla niin pelissä ja se on juuri ehkä se, miksi hänestä ollaan alua alkaen kiinnostuttu, että me halutaan ensi kaudella tuoda tunnetta myös sitä siihen meidän tekemiseen ja Perttu on oiva lisä niin tähän tavoitteeseen. Puskan sopimuksen myötä erän liigajoukkueen runko alkaa hahmottua, mutta urheilujohtajan kevääseen kuuluvat pitkät työpäivät jatkuvat vielä muutaman yksityiskohdan viilaamisella. Ihan hyvässä vaiheessa, että kyllä me rupeaa joukkueen olla aika lailla kasassa, että ehkä nyt voisi sanoa, että sellaista 1-2 palasta tällä hetkellä vielä hahmotellaan tällä hetkellä, mutta siinä mielessä voidaan aika luottavaisin mieli olla, että me on tosi vahva joukkue ensi vuonna ja varmasti pelataan mitalleista. Nyt Nuutinen väläyttää. Sieltä tulee Eero Nuutinen ja väläyttää komealla. Tähtipelaaja Tuomas Iiskola jatkaa ensi kaudella Tapanilan erässä. Erä on tehnyt myös muita merkittäviä jatkosopimuksia. Tapanilan erä on tehnyt 1+1-vuotisen jatkosopimuksen tähtipelaaja Tuomas Iiskolan kanssa. Nuorten maailmanmestari keväältä 2011 oli erän toiseksi tehokkain pelaaja viime kauden salibändiliigassa. Iiskola keräsi 26 runkosarjan ottelussa tehot 21+14, 35. Erityisesti kovasta laukauksestaan ja maalivainostaan tunnettu hyökkääjä on osoittanut pystyvänsä haastamaan jopa Suomen maajoukkueen ykkösketjun hyökkääjän Lauri Kapasen kamppailussa erän ykkösviisikon vasemman laitahyökkääjän paikasta. 22-vuotiaan hyökkääjän taidoista kertoo myös se,
että hänet nimettiin liigakauden päätteeksi miesten maajoukkueeseen, joka pelaa viikonloppuna EFT-turnauksessa Ruotsissa. Iskolan lisäksi tämänhetkistä Suomen miesten maajoukkueen ringin pelaajista Lauri Kapanen ja Tommi Aro jatkavat erässä myös ensi kaudella. Erä on myös tehnyt jatkosopimukset seuraikonien Jussi Kosolan ja Sami Lehtisen kanssa. Puolustuksen huippunimet jatkavat seurassa vuoden sopimuksilla. Lehtisen sopimuksessa on myös optio lisävuodesta. Jatkosopimuksen on lisäksi allekirjoittanut hyökkäjä Mikko Pasanen, joka jatkaa seurassa 1+1 vuoden sopimuksella. Aiemmin Erä on julkistanut 2 vuoden sopimukset nuorten hyökkäjien Miska Maikkisen ja Riku Holopaisen kanssa. Joukkueen maalivahteina jatkavat Teemu Kortelainen ja Markus Laakso. Salibändi on Suomen suosituimpia palloilulajeja. Sen aloittaminen on helppoa, muun muassa täällä Tapanilan Erässä. Tapanilan Erä on perinteikäs ja menestynyt salibändiseura, jossa tarjotaan pelaajille laadukasta joukkuetoimintaa useilla eri tasoilla. Joukkueet järjestävät näin keväällä avoimia harjoituksia, tryout-tilaisuuksia, joissa pelaajat pääsevät näyttämään kyntensä. No siis aluksi meillä on yhteensä 4 tapahtumaa tässä ikäluokassa ja aluksi yritetään tehdä semmoisia, että nähtäisiin niinku laajempi semmoinen pelaajakuva, eli miten se tekee pallon kanssa, miten se tekee ilman ja näin edelleen. Ja sitten totta kai pikkuhiljaa, kun on näin paljon meilläkin porukkaa, niin yritetään sitä ryhmää sitten vähän kaventaa. Ja sitten ihan viimeisille kalkkiviivoille kun mennään, niin sitten totta kai otetaan 5 peliä ja tämän tyyppisiä. Yritetään nähdä niitä omia vahvuuksia. Tämä on semmoinen paikka, että nyt ei saa jännittää, että pitää vaan rennosti vetää ja tehdä omilla vahvuusjutuilla. Yläkouluikäistä vanhempien joukkueet toimivat 3 eri tasolla. Edustusjoukkueet ovat Suomen ehdotonta huippua, siniset joukkueet kilpajoukkueita, jotka osallistuvat SM-karsintoihin tai kilpasarjoihin, sekä valkoiset joukkueet haastajajoukkueita, jotka pelaavat haastajasarjaa. Hakea voi useampaankin joukkueeseen. Tryouteista lisätietoa saa osoitteesta tapanilanera.fi/tryout. Ei muuta kuin oikeasti rohkeasti vaan toolbagin mukaan ja tänne Mosalle tai missä sitten tapahtumia on. Ja se, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemminkin, että se riittää, että tulee aitona omana ittenä tänne, että sen enempää ei tarvitse oikeastaan tehdä. Erä tarjoaa nuorille pelaajille pelaajapolun, jota pitkin pääsee huippuvalmennuksessa nuorimmista junioreista aina liigakentille saakka. Täällä on tosi monipuolinen valmennus ja mukava olla seurassa ja täällä tehdään asiat kunnolla. Mikä on parasta salibändissä? No, kyllä se on niinku tää sosiaalisuus, että täältä saa paljon kavereita ja mukavaa just päästä aina pelille ja näin. Salibändin voi aloittaa Erässä jo varhaisella iällä. Nykyisellään Erän salibändikouluissa pelaa viikoittain yli 600 lasta ja nuorta. Salibändikouluissa pelataan iltaisin ja ne toimivat esiasteena joukkuetoiminnalle sekä hienona harrastuksena monelle päiväkoti-iästä aina 17 ikävuoteen saakka. Salibändikouluissa harjoitellaan salibändin perustaitoja ja tekniikoita sekä otetaan huomioon myös yleisliikunnalliset perustaidot. Lisätietoja eri vaihtoehdoista harrastaa salibändiä Tapanilan Erässä löydät verkkosivulta tapanilanera.fi. Siis salibändiä voi tulla pelaamaan 2-3-vuotiaasta lähtien, että perhe sählyy salibändikouluissa, että siitä sitten ylöspäin ja oikeastaan ei ole varmaan mitään yläikärajaa, että kyllä tuolla kuntosählyssä välillä on iäkkäämpiäkin herrasmiehiä pyörimässä, että ei ole mitään semmoista rajaa, että kaikille löytyy varmasti oman tasoinen paikka kyllä meidän talosta. Kyllä meillä on täällä aika hyvä imu, siis jos puhutaan sitä niin kuin ihan seuratasolla, niin kyllä meillä Tapanilan Erässä on ihan hyvä meininki, että jäsenmäärä on aika korkealla verrattuna moneen muuhun, mutta totta kai se vaatii töitä, että ei pidä jäädä laakerille lepäämään, että pitää tehdä töitä, että kouluissa käydä kiertelemässä ja kaiken näköistä muuta. Ja totta kai lippulaivajoukkue, miesten edustusjoukkue on sitten se, mikä myös vaikuttaa tähän junioripuolelle, että sen kiinnostus ja siinä mielestäni ollaan onnistuttu ihan hyvin tänä vuonna kyllä. Jokaisella liigapelaajalla on joku kummijoukkue ja käyvät tietyn määrän vuoden aikana joukkueiden tapahtumissa. Ja totta kai sitten iso juttu on ollut tämä, että kun meillä on mahdollisuus nyt, kun pelataan hyvällä areenalla, niin kutsua joukkueita sinne ja he näkee siellä niitä idoleita. Ja sanotaan näin, että kyllä paljon on tullut positiivista palautetta siinä mielessä. Tässä kaikki aiheemme tältä viikolta. Nähdään taas ensi viikolla.